Alo? Niin Loponen, No, Ulmosen Perttu Kuopiosta soittelee. Hyvää huomenta. huomenta. Huomenta ja hei, oikein mukava juttu, että tavoitin. Minä lähdin tässä teille soittelemaan, sillä huomasin, että tuolla verkossa olitte kyselyyn vastanneet ja palkintona oli erilaisia etuuksia ja teille on nyt tänne varattuna etuus, mikä pitää tietenkin teille käyttöön saada. Ja mitenkäs, että jos saisitte valita 3 kaveria mukaan risteilylle, niin lähtisittekö mielukkaammin Tallinnan vai Ruotsin risteilylle? No, kuule, unohdetaan koko juttu. Joo, minä Joo. tietenkin ymmärrän sen, eihän tämä vielä paljon kerrokaan, mutta te olette nimittäin saanut käyttöön ne etuuden tänne meidän Suomen Olympiakomitean Nuorelle siivet -hankkeen arpajaisiin. Ja Joo. sellaisella asialla teille siis virauttelen. Ja mistä tässä on kyse, niin tämä on tämmönen 3 paketin kokeilujakso näitä Nuorelle siiven arpoja. Ja paketissa siellä on aina 3 arpaa ja pääpalkintoina muun muassa henkilöautoja, veneitä, maailman ympäri matkoja ja kaikkea muuta kivaa. Ja suurimman päävoiton arvo on jopa 400 000 euroa. Ja hankkeessa nimensä mukaisesti myöskin samalla tuetaan vähävaraisten lasten ja nuorten liikkumista. Ja kyllä. Joo, ei, kato, mä eläkkeellä vanha ukko ja mä risteilylle. Joo, kyllä, sen minä ymmärrän oikein hyvin. Eihän sinne aina kaikki missään nimessä halua lähteä, niin tuo älyranneke on tuossa sitten tuommoinen SmartBand 6-merkkinen, mittaa verenpaineet, askeleet, sykkeet, kulutuksen. Ja todella hyvä ja hyödyllinen tuote kyseessä ja lahjaksi mukaan. Ja ainoa pieni kulu teille tässä on ainoastaan 20 euroa paketilta. Ja kyseessä siis arpojen kokeilujakso, eli mitään jatkotilausvelvoitteita tai tyypillisiä tilausansoja ei tässä hankkeessa ole. Ne lähdetään kampanjoimaan hyvän asian puolesta lasten ja nuorten liikunnan, mutta jännittämään laadukkaita kotimaisia arpajaisia siinä samalla ja laitetaan tuossa teille älyranneke vielä kyytiin. No kyllä mä sen nuorten hyväksi. Se kyllä menee asiaan. No se menee todellakin asiaan ja ihan postimiestä ajatellen, että löytää ranneke ja arvat perille asti, niin olihan teidän katuosoite tämmönen kuin Ankkapurontie 42 ja Järvenpäässä. Kyllä se oli, mutta ei ole Järvenpää. Nyt se on muuttunut se. Jaa. Niin se on kuntayhdistyminen tapahtunut tai? Joo. Joo. Kyllä. Mikä se on sitten se nykyään? No niin se pitää sitten lopettaa itse vai? Joo, ja se on erittäin helppoa. Eli tosiaan ensimmäisen paketin mukana tulee ne ohjeet, ja se on sitten joko veloitukseton puhelinsoitto asiakaspalveluun, tai sitten tekstiviesti, myöskin veloitukseton, taikka sitten sähköposti-ilmoitus. Ja sen kun tekee, niin homma katkee kuin seinää, ja se on ihan viranomaisten valvoma asia, se juttu. No joo, kun ei niitä muista vanha ukko enää, niin se olisi parempi, kun se loppuisi automaattisesti sen 3 kuukauden jälkeen. Joo, tuo minä ymmärrän aivan täysin, ja tässä hankkeessa se on tehty juuri niin, että sitä ei vahingossakaan voi unohtaa, eli siitä ennen kuin arpoja olisi pääsitte raaputtelemaan, niin teillä tieto siinä on, ja sitten se yksi ilmoitus siitä, niin homma on siinä, mikäli ette halua jatkaa. Ja totta kaihan me asiakkaita suositellaan ensin raaputtelemaan arvat ja katsomaan mitä voittoja tuli ja tekemään sitten se päätöksen, haluaako jatkaa. Ja jos haluaa jatkaa, niin se on sitten 1 3 arvon paketti kerrallaan ilman mitään määräaikaisuuksia tai sitoutumista mihinkään, mutta mitään tarvetta sitä ei ole jatkaa ja ilmoittaminen on todella helppoa. Eikä pysty unohtamaan, se on sillä tavalla tuohon tehty. Joo. Lähdetään kokeilemaan arpajaisonnea, mitenkä sieltä lykästää tukemaan suomalaisia lapsia ja nuoria liikunta-asioissa. Ja nyt tuosta teille SmartBand 6 älyranneke veloituksesta mukaan. No niin, kokeillaan nyt sitten. No niin, yhden kerran, että miltä se vaikuttaa. Ja, mikä se olikaan se kaupunki? Ei ollut se on Tuusula ja... Kyllä, hieno juttu. Ja minulla tässä seuraavana sitten on lakisääteinen asia. Eli tämä on erittäin hyvä juttu olemassa. Eli tämän vuoden alusta on uusi laki tulluna voimaan, että puhelimen kautta jos puhutaan, niin silloin täytyy aina erikseen sen puhelun jälkeen vahvistaa. Niin 2 erilaista keinoa, että joko minä laitan teille tästä sitten kun lopetellaan lakisääteisen tekstiviestin kännykkään, jossa nuo paketin tiedot vielä tietenkin kertaalleen tulee. Ja siihen viestiin kun vastaatte, että OK, eli O ja K, niin sitten tulee teille paketti perille.
Tai sitten voidaan hoitaa myös puhelimessa erillisessä puhelussa äänivahvistaminen. Niin kumpiko teille on mieluisampi? No ensinnäkin, mä en nyt olisi kyllä kerinyt koko tätä hommaa kuuntelemaan, mun tuossa justiinsa paistukset menossa, mutta mikä järjestö tämä on? Joo, Suomen Olympiakomitean hanke kyseessä. Ja mukana on 22 urheilulajiliittoa, esimerkkinä niin Suomen Urheiluliitto ja Uimaliitto. Eli tällainen hanke, ja tietenkin koko hanke on viranomaisten valvonnassa ja täysin kotimainen, eli ulkomaan kytköksiä ei ole. Ja homman nimi juurikin se, että mihinkään pitkäaikaiseen ette sitoudu, se on tuo kokeilujakso vaan kyseessä, eikä sido teitä todellakaan siis yhtään mihinkään sen jälkeen. Ja teille tuo 4 hengen risteily on nyt sitten osunut kohdalle, eli sen saatte tuohon päälle, arpavoittojen päälle totta kai itsellenne. Lähdetään kampanjoimaan lasten ja nuorten liikunnan puolesta samalla, eli tässä tosiaan vähävaraisten lasten ja nuorten liikuntatoiminnan mahdollisuuksia parannetaan, tai nämä urheilulajiliitot siis tekee työtä sen eteen, ja samalla pääsee jännittämään laadukkaita kotimaisia arpajaisia aina 400 000 euroa asti voittoja jaossa, ja tietenkin tuo 4 hengen risteily teille päälle. Just, joo. Ei mitään muita rahahommia siihen ei tule. Joo, ei tietenkään, eli mitään piilokuluja ei tietenkään sisälly, eli se on se 20 euroa se lähetys. Katsoppa, kun tänä päivänä kaupataan vaikka mitä. Niin tehdään. Tämmöinen 80 on aina vähän tarkkana. Että Kyllä. mitä siellä on, niin että ei ole mitään sitoutumaan semmoiseen, mitä en pysty myöskin sitten hoitamaan. No kyllä, ja juuri sillä tuossa aiemmin mainitsinkin, että tässä ei todellakaan siis ole mitään tilausansoja tai jatkotilausvelvoitteita ja mitään piilokuluja tietenkään. Eli kaikki sisältyy tuohon lähetyksen hintaan, eli se 20 euroa lähetys ja 3 kuukauden kokeilu, 1 lähetys siis kuukaudessa tulee ja siinä mukana on aina se 20 euron lasku ja maksetaan kuukauden maksuajalla ja kokonaiskustannus sitten on se 60 euroa sen 3 kuukauden aikana. Asia selvä, joo. No niin, hieno juttu. Ja no pistä tulee sitten se tekstiviestinä, niin mä siihen vastaan. Joo. No niin, teemme näin. Ja minun nimi oli Perttu Ulmanen ja hanke siis Nuorelle siivet. Ja minä tietenkin kiitän suomalaisten lasten ja nuorten puolesta ja toivotan teille erittäin mukavaa risteilyä. Ja eritoten arpajaisonnea, että lykäästään oikein kunnolla arpajaisissa. No eipä yleensä lykästä. Ei sitä ikinä tiedä, niin kyllä. Mutta hei, minä laittelen tulemaan ja hei, oikein mukavaa joulua myös teille. Sitä samaa sulle. Kiitoksia. No niin, hei.